No alkoi jo. Morja joku. Täällä on mikä iso Jubertti tuo. Jubertti ja Rolle pelaa tässä vähän honketa. Meitä yritti huijata äsken, mutta se ei onnistunut. Niin, ja nyt me pelataan tässä kitillistä Hunger Gamesia ja mä oon kultivaattori. Kaveri nauraa tuolla vaan. Ja mä oon kultivaattori, hei. Ja mä oon Thor. Eli me voidaan vähän selittää, että Thor voi saa tuon puun kirveen alussa ja sit vetää salamoita. Ja kultivaattor on taas siitä hyvä, että se voi tehdä loputtomasti ruokaa. Tarvii yhden siemenen ja niin ruokaa, mutta nyt tulee selville sitten, kun me pelataan. Joo, eli nyt näkyy tuossa chatissa, että nyt on 8 sekkaa aikaa. Joo. Eli etsitään ekaksi toisemme ja sitten jotain shaibaa. Shaibaa. Kuuli jotain älkää sitten aluksi ihmetellä, nämä servut laki aina aluksi, koska siellä on niin paljon porukkaa. Ja sitten mä näen sut. Hubert. Missä Hubertti? Sä oot siellä. Mä löysin sut. Mä näen sut. Lähetään juoksuun. Mistä teleporttailet koko? Ei, no niin, mene sinne mettään, mene tuonne mettään. No niin, juo. Mennään nyt vaan mettään. Mennään mettään, mulla on karki. Joo, eli aluksi aina lakittaa tää, mutta sit se vähän niinku... Joo, kun te huomasit. Joo, jollain TF2. Okei, no niin, nyt otetaan vähän puuta, mulla on puu kirveessä. Miksi sä tuut mun puu? En mä tiedä, että se on sun omiva puu. Älä tuu pölliin vitsiin, tai mä vedän sun saunan. Mulla on tiimi. Niin, mutta mua ei voi vähempää kiinnostaa. Pöllimään mun puita. En mä mitään puuta tässä, vaikka mä oon ollut siemenen. Okei, no niin, tehdään nyt ne puumiarkat. No tiin, hei mä sain saplingin, me voidaan tehdä sit loputtomasti puut, jos me... Mitä? Mä en saa tätä saplingia maasta, no sitä mä en kyllä nyt jää mukaan. Hubert, tuu nyt, tuu. Paitsi, että me tarvitaan siemenä. Sun ääni laki äsken, mutta siemenä. Siemen. Hirveä mä hakkaan täällä just. Täällä on 3 saplingia maassa, mutta mä en saa otettua niitä. Liian lakinen servu. Niinhän sä sanoit. Hei äkkiä, tuu nyt, seuraa. Ei, mehän tarvitaan siemen, ei musta ole muuten mitään hyötyä. No, ei pärjätä. Me kuollaan heti. Tule, me löydetään metsää. Mä oon metäs. Siemen. Onks sun siemen? Siemen. Tuu. No, mennään. Joo, mennään nyt. Mihin me mennään? Tänne hemput. Sinne, missä on aitaa matala. Niin. Aitaa. Onko se niinku siellä, missä palaa puu? Onko sä tuolla? Tuolla? No niin, tulee. Niin sä haluut, että ne mennään. En mä tiedä, sun perustus. Sit kun täällä vähän enää pelaa, että näitä kato kuolee tässä aika paljon. Hei, tuolla on kivimäkkä, varotaan. Mulla on Thorn. No niin, mä teen meille puumiekat. Pysy tässä lähellä. Joo. Tee se kuokka mulle. Joo, suojele mua. Ja sitten, tehdäänkö me torni vai ollaanko me alhaalla? Ei torni, tossa on okay. Niin. Joo. Siellä on puumiakka. Se kuokka. Mä otan dirttiblokin täältä. Mulla on jo, mutta mä oon varautunut. Ota, takana. Mitä sä teet? Torasit. Niin, miksi sä siihen noin lähelle mua? Se oli vaaravyöhyke. Vaan näytin nyt yleisölle, älä pilaa tätä hienoa hetkeä. Missä hitsissä sä nyt oot? No, siellä, tee niitä. Mä menetin se siemenen. Mä en saanut tästä siementä. Tässä. Takana, blokin takana on mulle yksi siemen. Löysin. Blokin takana, tässä. Täällä. Siinä. No niin, nyt alat tekee. Mä suojelen. No niin. Tuo tulee pelaa takaa. Takaa. Älä kuole sille. Lähtikö se karkuun? Joo, mä Thorasin sitä. Ehkä meidän pitää tähän kauempaan nyt tehdä sitä. No joo, ei me nyt tähän jäädä. Joo, tuu, juokse. Olisiko sulla yhtään leipää? No mä pystyn tekemään yhden tästä crafting tablesta nopeasti, jos sulla on kova nälkä. No, sen verran, että toivottavasti se ei ole kovin pahaa. Mä en syö pahaa leipää. Reissumies. No niin. Nyt.
Nyt täällä on näyttävästi porukka vähän vähentynyt, koska lagi alkaa vähentyä. Joo, tää on ensimmäinen HG-peli ja on mennyt ihan hyvin tää alku, että sä oot cultivator, niin ei kuole nälkään, niin joo. Paitsi et, no niin. Joo, tuo on sienibiome. Onko? Sinne. Mä en näe vielä, koska mun generoituu maailma hitaasti. Mulla on jo näkyy sinne ihan selvä. Nyt alkaa näkyä jo niitä sienibiomen puita. Täällä lähellä voi olla tyyppi, mä kuulin, että joku hakkasi jotain. Hakkasit ittees. Mä osun kaktukseen. Mulla on muuten Minecraftin säännöt päällä, että mä voisin varmaan laittaa sen hyödyttäisi tässä. Suojele mua. No en mä nyt pysty oikein suojelemaan sua, mutta... Mä laitan edes vähän ääntä, että mä kuulen niin jotain järkevää. Hei, tuossa on temppeli, mutta se on varmaan jo kriaffattu. Voisin niin. Mulla on 1. Ja mä voisin tähän jäädä tekemään vähän leipää, jos käy. Joo. Mä en kyllä tiedä, miksi mä laitan tuohon dirttiblogiin, kun tähän pitäisi olla aika paljon dirttiä, mutta... Mä kerään näitä sieniä. Joo. Täällä on hullu määrä sieniä, missä mä hakkaan tätä. Varo takas! Akka se... Se levi silloin... Sait sä niitä? Sait sä ne? Timanttia! Nyt turvaa maan alle. Okei, tuu nyt, tuu äkkiä. Joo. Silleen pikkiä. Suojaa nyt mua ihan täpöllä. No, mulla on miakka. Tää on ensimmäinen kerta. Noniin, nyt. Okei, nyt. Varo. Venäjä teen pikin. Mä teen nopeasti samalla. Mä teen leipää. Joo. Me tarvitaan sitä nimittäin maan alla. Timantti! That was cool. Onko siinä 1 timantti vaan? Tuolla pelaaja takana. Taitaa tulla. Apua, mä en näe ketään. Ei, se on tuo nimi. Ei, Venä, mä teen, mulla, Tuolla on fight, äkkiä nyt ja tulee tänne. Venä. Nyt me ei haluta kuolla, tänne tulee, no on ehkä tiimi. Auta, niillä on kivi, Ei, mä kuolin. Mä kuolin kans, damn it. Joo, taas joo, nyt on sitten servu vaihtunut ja... Eri spawnia täällä. Sienibio on aika hyvä, koska saa Sienikeittoa. Siistä, niin, joo, niin sienisopasta saa helttiä tässä, joo. Mitä mä nyt selitän? Niin, siis... Viperit tappoi meitä äsken, eli Viperit saa Poison 1, eli jokaisen sekunti menettää 1 heltin, ja nyt tää mun kaveri tässä on niin Hubert. Joo, mä oon nyt minä Juke on Viperi. Joo, ja minä otan Poseidonin, eli vedessä saa tuon Strength 2 boostin. Joo, nyt jos joku ei ole ymmärtänyt, mikä tämä Hunger Gamesin idea, niin idea on niinku, että tapetaan toisia pelaajia ja yritetään selviä mahdollisimman pitkään. Miten me tehdään, jos me ollaan kaksisteen, niin ansaitsitko mulle voiton, koska sä oot pelannut tätä kauemmin. Otetaan Epic Battle tai jotain. Okei. Mut nyt alkoi, elikkä... Joo. Hakkaa vaan sieniä, etsitään myöhemmin toisemme. Mä otan nyt tästä puut vähän. No okei, mä yritän ottaa sieniä, mutta kun nää kaikki varastetaan täällä. Sitä mukaan kun mä juoksen niitten luokse, ne rikotaan. Ui, täällä on hullusti ne. Ota mun sieniä. Vitsi kun mua yskityttää. Toivottavasti se ei häiritse kovin paljon katsojia. Joo, toivotaan. Siis me yritetään parasta, mutta kun tää yskä on vaivannut jo mua ja limaa löytyy tuolta. En mä nyt ala enempää puhua mun limaa. niin. Muuten hyvä, mutta mä en oikein saa nyt näitä kärpäsieniä täällä. Kärpäsiä? Mä saan vaan noita... Miksi ihmeessä sä oot? Ripulisieniä. Ripulisieniä? Mikä niin... No, juossut kilometrin päähän. Oikeesti? Kaikki sienet vietiin sieltä, sieltä alus, mihin mä tulin. No kerro koordit, kerro Z. Z ja C. Siis X on -100 ja Z on -19. -100 ja 9. Onko ne molemmat miinus? Joo.
Ja nyt mä kökin siinä kohdassa ja kerään vähän sieniä, mutta joku näkymätön tyyppi varastelee niitä. Nyt mulla on taas liikaa kärpäsieniä. Mut nyt mä joudun odottaa tässä, koska sä tuut. Tai mä käyn, kyllä sä näet, jos sä tuut niin, mut tähän. Mä käyn tästä oikein. Hei, täällä on aavikko. Mennään sit aavikolle, kun sä tuut. Koska mulla on jo sieniä. Hei, mä näen sut. Täällä. Näetkö sä mut? Joo, takana. Varo! Joo. Tuu tänne veteen. Missä on vettä? Tai juokse tänne, tuu seuraamaan. Tuolla yhdessä suunnassa oli aavikko. Siellä on pelaaja. Tuu. Mulla on täällä vettä. Mä voin selvitä. Mä oon Poseidon. Niin, eikö se ole ne tyypit, jotka tulee sinne, niin tekee... Niin, tulee damakea. Ei, vaan mä saan strength 2. Mutta ei miten tää... Okei. Tossa ota. Mitäs mä... Tossa. Ei! Mitä? Joku tyyppi! Sä levitit sen. Sille oli jotain sai. Suojele mua. Tuo toinen tyyppi. Myrkytä se. Missä se on? No tuolla, toisessa suunnassa. Mä menen ylös täältä lammesta, mun on Ei, helpompi. tuu tänne, Hubert. Tänne taakse. Kukaan ei voi oikein yllättää. I coming. Mä teen sienisoppia tässä nyt. Saiko se blokkeja yhtään, jotain dirttiä tai sellaista? En saa. Me oltais voitu tähän tehdä sellainen pieni alusta, mutta jos... Sain sienisoppia 8. Hyvä, heitä... Oi niin, mäkin voisin tehdä. Onko sulla niitä puuta tai niitä kulhoja vielä? On mulla 1. No anna, mä teen edes yhden. Koska mulla on sieniä aika paljon. Enää mä voin tehdä vielä sulle pari. Mulla on sieniä aika... Mä heitän mun sienet sulle ihan varmuuden vuoksi. Tai en mä tiedä mitä hyötyä sit on kummalla. Mä teen nyt... Vois uskaltautua mennä hakemaan nyt tuosta puuta. Mä tuun mukaan suojelemaan, koska mulla ei ole mitään hyötyä tostakaan. Tai siis tuolla olosta. No. Me tarvii puuta. Oo kyykys. Joo, Venä. Me tarvitaan nyt puuta. Tuolla on 2 tiimi. Missä? Tuo, mutta ne ei ole vielä, ne ei ole niin lähellä. Ne voi tulla tänne päin. Ui! Ei! Se taisi olla siinä. You lost me. Joku backstappäs sut. Tennis scratch Ben's Woodsword. Joo, mä näin. Okei, no. Nähdään sitten taas katsoa seuraavan servun parissa.